Moikka kaikille! Ja siis mä oon Jesatar. Ja mä oon mun kaverilla Vesattarilla yötä. Moi! Ja hän on siis Vesatar. Häneltä löytyy kanava, jonka nimi on @pallot 22. Joo, eli käykää seuraamassa myös häntä ja siis hänen poikaystävää Jesaa. Ja laittakaa kommentteihin videoideoita. Ja tälleen pistäkää tykkäys. Ei oo pakko, mut voisitte. Se auttais vähän. Se vähän motivois. Moi! Ja mä yritän olla ahkerampi täällä YouTuben puolella. Mulla löytyy siis WhatsApp-kanava, mutta mä voin joskus laittaa siihen linkin tai jotain. Mutta en nyt tähän videoon laita. Yritän